Siellä te vain lojutte nukkumassa. Ja? Onko jo kevät? Miten te ajattelitte selvitä? Selvitä? Mistä? Voi ei. Joulusta. Valmistautukaa, muumit. Se on aivan kohta täällä. Muumimamma, herää! Jotain kamalaa on tapahtunut. Näitkö pahaa unta? Mitä? Missä palaa? Missä Sapelini on? Mitä täällä tapahtuu? Hemuli sanoo, että meidän pitää valmistautua johonkin vaaralliseen. Rauhoittukaa. Asiaa on tutkittava. Miksi käytävässä on märkiä jälkiä? Mitä tuo on? Tulkaa katsomaan! Vau! Uskomatonta! Mitä jos tämä on maailman loppu? Onkohan kaikki tuo valkoinen kasvanut maasta? Vai romahtanut taivaasta? Katsokaa! Tämä on maailmanloppu. Jopa puut ovat lähteneet pakosalle. Varokaa! Hei, tämä onkin pehmeää. Ja ihanan vilpoisaa. Juhu! Huomio, varokaa! Vai niin, täällä sitä vaan lumessa leikitään. Ai, tämä on lunta. Pitäkää kiirettä, että saatte kuusen ennen pimeää. Kuusen? Minkä takia? Onhan meillä kuusi. Tuossa keskellä pihaa. Joulukuusi ulkona. No, te olette aina olleetkin vähän omalaatuisia. Mietitäänpä tätä nyt hetki. Kuuseen on varmaan tarkoitus piiloutua siltä kamalalta joululta. Juuri niin. Hyvä, ja nyt liikkumatta. Kuusi on aika ahdas. Ei kuuseen mennä piiloon. Kuka puhuu? Minä olen Salome. Hauska tavata, Salome. Mitä kuusella tehdään, jos siihen ei mennä piiloon? Se puetaan. Mutta eihän meillä ole noin suuria vaatteita. Ei kuusta pueta vaatteisiin. Se koristellaan kauniisti. Joulua varten. Mitä ihmettä joulu tekee koristellulla puulla? No, hyvä on. Koristellaan kuusi. Terve, Hemuli! Nyt mekin olemme valmiita joulua varten. Vai valmiita? En näe lahjoja enkä jouluruokaa. Ruokaa. Ehkä joulu on nälkäisenä vielä vaarallisempi.
kaiken varalta. Hauskaa joulua. Eikö sinua ollenkaan pelota, kun se tulee? Me nyytit rakastamme joulua. Olen aina unelmoinut, että saisin nähdä joulun näin läheltä. Katsokaa! Se on täällä. Iltaa. Enpä olisi uskonut, että muumeilla on koko Lakson kaunein joulu. Joulu? Missä? Tämä tässä. Mitä? No niin, me jätämmekin teidät nauttimaan siitä. Mitä tässä oikein tapahtui? Minähän sanoin alusta asti, ei mitään syytä huoleen. Muumimamma. Voi. Eikö sinunkin mielestäsi? Sehän on päivän selvää. Salome. Tämä kaikki kuuluu teille. Meillekö? Mennään takaisin talviunille. Jään vielä hetkeksi ulos. Oi, hauskaa joulua.